Sitten seuraava on nimeltään Iron Blade. Tulee Saksasta, perustettu 2012. Levyn nimi on Storm Rider. Ja tyyli on heavy kautta thrash metalli. Ja sitten nuo sanotuksilla teemat on Epically Pathless Heroes and Overpowering Weapons. Ja Storm Rider. Niin. Ensimmäisen biisin nimi Hell Yeah, joka on 5-16. Hyvin tyypillistä saksalaista heavy metallia. Sitten Storm Rider itsessään, nimikkobiisi on ehdottomasti tämän levyn parhaimpia biisiä. Myös King on hyvän kuuloinen. Tässä on siis hyvinkin heavy metallin vivahteita ja myös thrash metallin vivahteita, mutta kaiken kaikkiaan sitten varsinkin nelosbiisi Unending Mars on tosi loistavan kuuloinen ja todella sellainen, onko nyt tyypillistä saksalaista heavy metallia, mutta heavy metallia kuitenkin. Sitten Fuel in My Veins on sitten se viitosbiisi. Ja se on ihan tällaista vanhaa Aseptia ehkä. Ja sitten miksei esimerkiksi Grave Diggeri tulee myös mieleen tästä saksalaista teutoniheviä. Sitten Bewar Your Inner Demon on erittäin hyvillä sanotuksilla tehty biisi. Siinä on semmoista menoa ja meininkiä, niin kuin heavy metal-levyissä pitääkin olla. Toisaalta ehkä toiseksi viimeinen biisi, Lone Wolf, niin on se sitten se koko pakan niin kuin parhaimpia biisiä Storm Riderin kanssa. Mutta tosiaan levy on erittäin, vaikka se on 47 minuuttia, melkein 48 minuuttia, niin silti niin kuin levy kantaa sen oman tyypillisen, aika paljon ehkä on otettu mallia muista bändeistä, mutta kuitenkin omalla tavallaan taas ihan menevää musiikkia. Sitten viimeinen biisi Mental Slavery, Mental Slavery, niin on sitten taas lopetusbiisinä semmoinen sutkot normi, mutta ei niin kuin mitään, tämähän ei anna niin kuin mitään semmoista uutta, että tämmöistä musiikkiahan on nyt tullut ja on koko ajan niin kuin pilvinpine, että tämä ei kyllä erotu oikeastaan millään tavalla siitä, mitä niin kuin yleensä nämä musiikit, heavy metallit ja tämmöiset. No, thrash metallivivahteita on ehkä pikkasen, mutta loppupeleissä niin biisit on tosi helposti kuunneltavia, simppeleitä, soitanta on suhtkot hyvä. Joissakin biisissä on aika helvetin hyviäkin sooloja. Ja kitaristit on aika hyvin oppineet ja rummut ennen kaikkea korostuu muutamissa biiseissä tosi loistavasti. Mutta enpä tästä nyt osaa sitten muuta sanoa kuin, että ihan ok metallia ja miettien sitä, mikä olisi niin kuin arvosanaksi näin nopeasti kuunneltuna, niin kyllä se varmaan se 3/5 olisi se sopivin. Mutta jos Iron Blade kiinnostaa, niin Storm Rider on levyn nimi ja löytyy saksalaisen bändin niin sanottu ensimmäinen, ei kun toinen pitkä soitto, mutta kuitenkin en osaa mitään muuta sanoa kuin, että perus normaali heavy metallia thrash-vivahteilla. Ottakaa kuunteluja, toki todetkaa itse 3/5.